Moi! Tänään mä voisin näyttää, miten piirrän suden. Mä oon siis SV. Siis aloitetaan piirtämällä ympyrä. Just niinku sopivan kokoinen. Piirretään vaikka kuone. Eikä voi myös aloittaa korvasta, jos haluaa. Se on nyt, mutta mulla kuonella aloittaminen on helpompaa. Mutta ei tarvitse tehdä kuitenkaan näin iso kuono, niin kuin mä tein. Näin. Ja sitten aloitetaan tekemään näin. Okei, tosta seilasta meni vähän pienempi, jos mä... Ei toi jalka niin tärkeä ole. Siis näin voi piirtää nopeasti suden ja helposti, jos haluatte. Ei ole ehkä niin hieno, mutta sitten kumitetaan nää tästä pois. Tämä ympyrä. Tässä tulee tietysti mokia. Mulla on tullut aika monesti. Mut nyt tää meni ihan hyvin. Toinen jalka. Vähän hankalaa vaan piirtää niin kuin sille pitää toivottaa kädessä kameraa. Siksi se tulee vähän hankalaa. Noin. Nyt voi tehdä tälleen nämä. Ja sitten varjostusta vähän. Eli silleen varjostus on tämmöstä, että varjoa laittaa vähän tänne. Minne tahansa. Minne sattuu. Mutta oikeassa paikassa näyttää aika hienolta. Näin. Tuolla se on siis helppo piirtää. Siis mä olin SV. Ja kiitos kun katsoit videon. Muistakaa tilata, kommentkaa, tykätkää ja niin. Ja niin. Tästä voi ottaa mallia.